49 kenkää. Vuorossa Cavalier Charlesin Spanieli Matti Haaranen, Järvenpään agility-urheilija. Valmista 211, 19 ja 83. Yleensä ne, jotka on tässä paikassa Cavalier. Eikä. Matti ja Ritta olivat ympyrän jälkeen siellä 85. Tässä vähän on siirretty koirakoita sen mukaan, että kun ohjaajalla saattaa olla useampi koira täällä finaalissa, niin ihan peräkkäin ei tarvitse. Riitallakin oli siellä Cavalieri Melli, jonka kanssa ovat tässä vaiheessa yhteistuloksessa kakkosena. Äkeli vielä helppoa, kun sen taitaa. Ei. Ei kukaanpa sen totesi.